Mun pitää nyt kertoa Suomea ja kaikkia suomalaisia koskevasta uhkakuvasta ja ongelmasta. Tässä on Suomen ikäpyramidi vuodelta 1917. Tämä on aika tyypillinen kehitysmaan ikäpyramidi, jossa elinajan odote on aika lyhyt ja jossa syntyvyys on suurta. Mutta katsokaa kuinka tämä muuttuu, kun tullaan nykypäivään. Tässä on Suomen ikäpyramidi tällä hetkellä. Tämä on taas aika tyypillinen kehittyneissä maissa, kuten vaikka Pohjoismaissa. Täällä elinajan odote on suuri, joten vanhuksia on verrattain paljon ja samalla lapsia syntyy verrattain vähän. Ja tämä tarkoittaa korkeita kustannuksia yhteiskunnalle. Mä nyt yksinkertaistan pikkasen, mutta otetaan vielä vertailuun tämä 1917 ikäpyramidi. Niin tässä, kun vanhuksia on aika vähän, niin nämä kaikki nuoremmat ikäluokat pitää heistä huolta. Mutta sitten taas nyt vanhuksia on enemmän, mutta niistä hoitaminen onkin nyt näin pienen joukon hoidettavana. Ja karusti sanottuna kyseessä on siis heille isompi taakka. Ja tätä kutsutaan siis huonoksi huoltosuhteeksi, mikä on vakava asia. Mutta mitä tämä sitten oikeastaan tarkoittaakaan Suomen ja suomalaisten kannalta? No, se tarkoittaa sellaista kurjistumisen tietä, eli tarkoittaa korkeampia veroja, vähemmän palveluita, heikompaa elämää. Et sitä se niinku tarkoittaa, että se tarkoittaa, että talous kutistuu, kurjistuu, ei voi niinku tuudittautua sellaiseen, että hei, että meillähän on Suomessa aina mennyt hyvin ja että tämähän on niinku jo niinku tehty ja valmis tämä Suomi, niin ei todellakaan. Ja jollei me niinku nyt aleta oikeasti tekemään, oikeasti reagoimaan, niin se tarkoittaa sitä, että me menee huonommin. Tämä mies on Peter Westerbacka, kuten monet varmaan tunnistaakin. Hän on muun muassa ollut luomassa Angry Birdsia ja Slushia ja on muutenkin aktiivinen startup-kentällä. Mä tapasin hänet Arctic 15 startup-tapahtuman lomassa. Oikeastaan koko elämäni tehnyt sen eteen duunia, että saataisiin vähän kasvua aikaiseksi ja tehtyä Suomesta vielä parempi paikka. Tähän väestön ikääntymisongelmaan on kuitenkin olemassa joitain ratkaisuja, jolla ilveellä pitäisi siis saada nostettua työvoiman määrää, kuten sitten vaikka synnytystalkoilla. Mutta Suomen sisäministeriö on kuitenkin linjannut tavoitteekseen sen, että tänne houkutellaan työvoimaa ulkomailta. Ideana siis on, että tänne muuttaisi ulkomailta tyyppejä näiden tyyppien avuksi paikkaamaan tätä työvoimatarvetta. Mutta kuinka hyvin sitten toimii strategia, että tänne tulee ulkomailta ihmisiä paikkaamaan tätä heikkoa huoltosuhdetta? Joo, no siis tällä hetkellä niin koko Suomen maahanmuuttostrategia on puuhastelua. Eli siellä niin kuin tavoitteet on ihan liian matalalla ja ei ole ymmärretty tätä niin kuin haasteen suuruutta. Et mun mielestä niin kuin kaikki, mikä liittyy maahanmuuttoon Suomessa, on lähinnä puuhastelua. Eli meillä on ongelma? Meillä on iso ongelma. Mä tein tästä aiheesta itse asiassa videon vuosi sitten, missä Westerbackakin oli. Ja siinä videossa käsiteltiin sitä, miten ulkomaalaiset kokee Suomessa elämisen ja tänne asettumisen. Videolla paljastui, että haasteita on ja syyt on moninaisia. Osa on kulttuurisia, osa taas liittyy byrokratiaan. Noottia saa erityisesti maahanmuuttovirasto, minkä kanssa asioiminen koettiin pullonkaulana. Jari, sorry, Julia. I'd like to know in general, when I look at these things and I'm listening to this discussion, is there sort of a missing holistic viewpoint on how incredibly important it is we don't have a bottleneck at Migri? Yeah. I want to underline that our aim is not to stop immigration or people to come to Finland, and we are really trying to improve that, and that at least the experience would be a good here in Migri. Sen aiemman videon lopussa mä sanon, että tilannetta pitää seurata, ja sen takia mä nyt teinkin tätä videota, koska mä haluan tarkistaa, missä nyt mennään, onko tähän tilanteeseen tullut jotain kehitystä. Mutta sitä ennen pitää pikkasen kerrata tilannetta. Kuten me tiedetään, Suomi on todella monella mittarilla todella hyvä maa. Mutta samalla tämä vaikuttaisi olevan vähintäänkin haastava paikka ulkomaalaisille. Vuosi sitten julkaistiin kyselytuloksia, josta Iltalehti uutisoi näin. Kun näitä kyselyn tuloksia katsoo tarkemmin, niin tämä on vähän monisyisempi asia. Suomi todella kerää pisteitä siis muun muassa luonnon puhtaudesta, digitaalisuudesta, turvallisuudesta ja elämänlaadusta ylipäänsä. Mutta mitä tulee sitten tänne asettumiseen, kavereiden löytämiseen, kotoisuuden tunteeseen ja ystävällisyyteen, niin Suomi putoakin tänne häntä lukemiin, itse asiassa muiden Pohjoismaiden kanssa. Ykkössijaa ylipäänsä parhaana paikkana hallitsee Taiwan. Ja mä oon alun perin itse asiassa kuullut näistä Suomessa asumisen haasteista nimenomaan mun taiwanilaiselta kiinan kielen opettajalta ja kaverilta Vikiltä, joka myös oli siinä edellisellä videolla.
Hän muutti tänne suomalaisen miehensä kanssa ja elää täällä nyt 6 vuotta. Mä haastattelin häntä jälleen kuullakseni, minkälaista hänen elämänsä Suomessa oli sen alkutaipaleella. What was your first impression of Finland? Maybe for the first year or a couple of years or so? First impression, I feel like there is no people because I came from Taiwan, Taipei. It's a really packed place, and there's always lots of people on the street, cars, and I feel a little bit scared to be on the street because there's nobody, and I think it feels quite lonely. Yeah, that was the first year. What did you think about Finnish people then? I didn't like. I got no one to kind of. I didn't meet much Finnish people for me to be able to think how they are, because like I have no data to. Viki nauttii nykyään elämästään Suomessa paljonkin, ja hän on veronmaksaja itselleen mieluisessa työpaikassa. Mutta hän tietää matkan olevan haastava. Suomalaisten hyvästä englannin tasosta huolimatta haasteet monelle tuottaa erityisesti suomen kieli ja työpaikkakulttuuri. Well, I think, being fully integrated, I think for many people it's important to find a career, and not just any career, but a meaningful career. And you will be hearing a lot of story, like people who has 2 master degree, 10 years of sales and partnership experience back in his home country was offered a bus driver's job. That's what T-Office suggests to him, that hey, if you learn Finnish, then you could become a bus driver. And then it's like, okay, yes, of course he could, right? And he would get a job, but then why would he want to stay here? And why can't they get a job on their own field? Yes. Companies don't hire them. Yeah, because they don't speak Finnish. Because they don't speak Finnish, or even if your name is not Finnish friend, you might already. Does that happen a lot? Yeah, that does. And how about the Finnish language requirement? Do most workplaces, do they require fluent Finnish? Yeah. Like most of the foreigner I know here know some Finnish, and they are all willing to learn, and they all have learned something. So if the companies are willing to then also one step forward to meet us in the middle ground, and then we can then we can upskill ourselves, we can continue learning, and then some companies, they wouldn't hire you even if their working language is English, but they are thinking that, then you wouldn't be able to join some coffee talks in the office in Finnish, then you won't feel like part of it, and then they don't take you. But why would that really matter? Viki siis listasi suurimmiksi asettumisen haasteiksi kielen, työpaikkojen kulttuurin ja sakeen byrokratian, jota edustaa yksi tämän tarinan päähahmoista, maahanmuuttovirasto eli Migri. What comes to your mind when I say Migri? Slow. Is inhuman too harsh? Why is Migri such a curse word? Because it's the very first step for us to be able to start our life, right? So all this great stuff I can only experience after I am able to start my life here. But Migri is the very first gate. I feel like I'm not a person before I got my permit. I couldn't even get like a supermarket, points card. I couldn't get phone number and ID, and what about my house insurance and all these things. And it's a very big first stone in front of us that we have to go through, and then we can finally start integration.
Tämä Migri on mun mielestä kiinnostava asia, koska monelle suomalaiselle se on todella vieras laitos luonnollisestikin, koska me joudutaan asioimaan sen kanssa. Mutta taas sitten monelle maahanmuuttajalle se on vähän liiankin tuttu laitos. Yksi maahanmuuttoviraston tehtävistä on edistää hallittua maahanmuuttoa, mutta monelle, jotka sen kanssa joutuu asioimaan, se näyttäytyy sellaisena kafkamaisena painajaisena. Siinä aiemmalla videolla me käytiin esimerkkinä Ansinia, johon mä tutustuin Taiwan-sarjaa tehdessä. Hän teki Aalto-yliopistossa maisterin tutkintonsa ja rakastui Suomeen. Myöhemmin hän suunnitteli muuttamansa Suomeen, mutta siinä onnistuakseen hänen pitäisi ensin asioida Migrin kanssa. Leikitään, että tässä on Ansin ja hän on tullut Suomeen ja löytää avoimen työpaikan, joka ei edellytä suomen kielen taitoja. Jotta hän voisi aloittaa työt, niin hänen pitäisi ensin mennä Migriin hakemaan oleskelulupa. Migrissä kuitenkin on niin kovat jonot, että luvan vireille saamisessa voi kestää kuukausia. Tapaamisajat on niin haluttuja, että niitä jopa diilataan pimeillä markkinoilla netissä. Lopulta Ansin pääsee tapaamaan virkailijan ja saa hakemuksen menemään. Mutta jos hän on täyttänyt sen puutteellisesti, mikä ei ole tavatonta, prosessi lykkääntyy jälleen. Kun paperit on kunnossa, voi hakemuksen käsittelyssä kestää vielä jotain 3-8 kuukauden väliltä. Ja tämä on ongelmallista työnantajalle, koska hän ei tiedä, milloin Ansin pääsee aloittamaan. Ja tämä on myös kimuranttia Ansinille hänen oman elämänsä suunnittelun kannalta. Jos Ansin selviytyy tästä esterodasta, on hänellä vielä seuraavaksi edessä sopeutuminen kalliiseen Suomeen, jossa ilmasto on puolet vuodesta karu ja jonka ihmiset puhuu outoa kieltä ja vaikuttaa kovakuorisilta. Ansinin kaltaisille yksilöille tai vaikka startup-yrityksille tämä prosessi saa vaativuudessaan Suomen vaikuttaa epähoukuttelevalta tulokohteelta ja se myös usein ajaa ihmisiä maasta pois. Yes. Ansikin kertoi mulle, että hän on alkanut jo katsoa Hollannin suuntaan. Ja tämä kaikki tarkoittaa mitä ajatuksia tämä herättää? No ei, toihan ihan normitilanne. Pitikö tämä paikkaansa? Niin kuin? Joo, ja noitahan joka päivä ja toihan ei ole edes niin kuin pahimmasta päästä. Toi on ihan, se on se todellisuus. Näitähän tulee mulle joka päivä, ihan joka päivä ja ihan liioittelematta. Joka päivä. Mulla oli esimerkiksi just oli nyt muutamia mun jenkkifrendejä opiskelee tuolla Lappeenrannassa, Piilaaksosta ja oliko se jostain Teksasista, Jenkeistä. Ne on sopeutunut tosi hyvin Suomeen, ne tykkää olla täällä, täällä on aivan loistavaa. Ja nyt ne on just valmistumassa ja sitten sanoo, että ne harkitsee niin kuin tosi vakavasti, että kannattaako niiden jäädä tänne, koska joka kerta kun ne asioi Migrin kanssa, ne muistaa, että ne ei ole tervetulleita Suomeen. Ja joka kerta kun ne käy siellä, niin sitten napsataan sellainen 300-400 euroa laskua siitä, että uusitaan oleskelulupa. Ja se on ihan, niin kuin, ihan järkyttävää, että siis joka kerta, että älä nyt kuvittele, että me haluttaisiin, että se jää tänne. Peter kertoi lisää esimerkkejä. Hän kertoi, kuinka Suomeen hakeutuvat ukrainalaiset pääsee tilapäiseen suojeluun, mikä tarjoaa heille oleskelu- ja työluvan. Prosessi pitää kuitenkin hoitaa usealla eri toimipisteellä ja siinä kestää 4 viikkoa, joskin tavoite on 2 viikkoa. Virossa puolestaan saman prosessin saa hoidettua 1 luukulta alle tunnissa. Hän kertoi, että ulkomailla oleskelulupaa hakevan on fyysisesti käytävä tunnistautumassa Suomen suurlähetystössä. Mutta esimerkiksi uusseelantilaisen on lennettävä Australiaan, koska Uudessa-Seelannissa ei ole Suomen lähetystöä. Digitaalinen etätunnistautuminen ei ole mahdollista. Peter kertoi jo oleskelulupavankeudesta. Siinä umpeutuneella oleskeluluvalla maassa oleva voi odottaa uuden luvan saamista Suomessa, mutta ei kuitenkaan saa tehdä siinä aikana töitä. Ongelmallista tilanteessa on se, että henkilö ei tiedä kuinka kauan jumi kestää, koska Migrin käsittelyajat heittelee useilla kuukausilla. Henkilön pitää siis sinnitellä omilla säästöillään määrittelemätön aika. Eräs nainen, joka oli opiskellut Suomessa, asunut maassa 8 vuotta ja oppinut kielen, haki kansalaisuutta. Vuosi sen jälkeen, kun hän oli jättänyt hakemuksensa, hän kysyi prosessin tilasta. Migri vastasi viestillä, johon ei voinut vastata, ja jos kerrottiin hänen saavan ilmoituksen, kun hakemuksen käsittely aloitetaan. Kaiken tämän aikaa hänen elämänsä oli odotustilassa. Mitä helvettiä?
miten mihinkään prosessiin voi mennä, siis vuosi on pitkä aika. Jos sä menet Migri-sivuille, niin saatat kansalaisuushakemuksia, niin käsittelyaika on 9-25 kuukautta. Eli katso, 25 kuukautta, että mitä helvettiä. Niin kuin, yli 2 vuotta. Niin kuin, mitä te oikein teette siellä? Mutta tässäkin oli se, että joo, vuosi mennyt, että ei ole edes aloitettu käsittelyä. Niin sitten niin kuin tervetuloa Suomeen. Mitä tämä tarkoittaa, jos tämä tilanne on todella niin tuommoinen esterata? Mitä se tarkoittaa niin Suomen kannalta versus muut maat? No, se tarkoittaa esimerkiksi sitä, että nyt puhutaan paljon startupeista ja me tarvitaan lisää tekijöitä, mutta Nokian suurin haaste, ne ei saa niitä osaajia Suomeen, mitä ne haluaa tänne, koska kestää kuukausitolkulla ennen kuin ne pääsee töihin. Eli sitten kannattaa miettiä, että okei, että jos Suomeen on näin vaikea saada osaajia, niin sitten kannattaa palkata ne ihmiset vaikka Jenkkeihin tai Ranskaan tai Saksaan tai ihan mihin vaan. Se on niin kuin ihan järkyttävää, että me ammutaan itseämme, ei pelkästään jalkaa, vaan voi sanoa, että päähän. Eli me tapetaan itsemme tällä asenteella. Että tänne on todella vaikea houkutella porukkaa jo muutenkin, niin nyt niin kuin vielä, sitten kun saadaan joku innostua, että hei, että mä haluan tulla Suomeen, niin kuin toi Ansin tuossa videossa. Sitten kun se on täällä, niin me huolehditaan tällä esteradalla ja tällä niin kuin tylyllä kohtelulla. Ja sitten me vielä velotetaan siitä tylystä kohtelusta, että hei, by the way, 400. Niin sehän on ihan niin kuin, tässä on niin paljon esimerkkejä sitten, että tulee niin kuin se, että pitäkää tunkkinne. Että mä lähden Hollantiin, mä lähden Norjaan, mä lähden ihan mihin vaan, mutta en todellakaan jää Suomeen. Niin tämähän on niin kuin ihan käsittämätöntä, että me puhutaan, että me tarvitaan lisää osaajia, meillä on työvoimapula ja sitten samaan aikaan meillä on tällainen maahanmuuton torjuntaorganisaatio, joka tylyttää tänne tulleita ulkomaalaisia. Ja mä en liioittele yhtään, siis me tylytetään, meillä on todella ikävä asenne. Ja se on niin kuin, ei meillä ole varaa sellaiseen, että meidän pitäisi toivottaa tänne, tai ne nuoret ja ne osaajat, jotka on innostunut Suomesta, jotka haluaa tulla tänne, niin meidän pitäisi toivottaa ne tervetulleeksi ja huolehtia, että hei, että mitä voidaan tehdä ja onko löytänyt ystäviä ja miten asuntotilanne, onko sun vaimolla tai sun miehellä duunia. Se niin kuin, mitä mä en käsitä on, että tämä vaikuttaa vähän sellainen tilanteelle, että kukaan ei niin voita ja kukaan ei hyödy. Joo. Ja sitten ei tämä ole mikään uutinen. Ei, tätä 10 vuosia. Niin, miten on mahdollista, että tästä on tiedetty kauan, tästä aina puhutaan, mutta mitään ei tapahdu? Mistä kiikastaa? No mä voin kertoa, että se johtuu siitä, että Suomessa on tsaarin aikainen hallinto. Ja se rakennettiin niin, että tsaari ei pysty saamaan aikaiseksi mitään suuria muutoksia. Eli meillä on kaikki ministeriöt, kaikki... Siis oikeasti, onko tämä joku kielikuva vai? Ei, ihan oikeasti, tämä on todellisuus. Okay. Eli se on rakennettu siiloihin, tämä meidän hallinto. Ministeriöt ei keskustele keskenään. Ja tämä tarkoittaa sitä, että jos sä kysyt meidän ministereiltä, voit mennä kysyä pääministeriltä tai sisäministeriltä tai ulkoministeriltä. Ne ei voi tällä mitään, koska hallinto. Että tämä liikkuu silleen todella jähmeesti. Ja tämä lähtee siitä, että kenelläkään ei ole vastuuta, kenelläkään niinku sellaista tavoitetta, että oikeasti tarvitsisi tehdä. Ja aina löytyy, juttelet Migrin kanssa, että joo, kyllähän ne muuten, mutta kun lähetystöt ja ne on UM:lla. Ja sitten UM sanoo, että joo, että kyllähän me tehtäisiin, mutta kun Migri ohjaa meitä. Ja sitten saa niin se syyttävä sormi menee sinne tänne ja kenelläkään vastuuta. Ja sitten lopputulos on se, että on vähän huono tämä kokemus. Joo, kyllähän me hoidettaisiin, mutta Suomen laki ei ole resursseja. Niin edelleen. Aina selityksiä on kuultu kymmeniä vuosia. Mikään ei ole muuttunut. Oli selvää, että Petterin mielestä koko järjestelmä oli rikki. Hän oli peräti sitä mieltä, että koko Migri pitäisi hajottaa ja sen paikalle luoda kokonaan uusi organisaatio. Mä halusin nyt kysyä Migriltä, miten he suhtautuivat kaikkiin näihin puheisiin. Aiemmalla videolla äänessä ollut ylijohtaja Jari Kähkönen oli kuitenkin eronnut virastaan. Hän kertoi syynä olleen, että hänen saavuttamat kehitystulokset eivät olleet riittäviä. Mä tapasin siis hänen sijaan maahanmuuttoviraston ylijohtajan sijaisen apulaispäällikkö Elina Immosen. Sieltähän tulee. Okei. Moi. Selvä. Kiitos kun järjestyi aikaa. Tulleet saat ja kiitos vallaamisesta. Kiitos, ei mitään. Mä kuulin, että sä oot melko kiireinen. Niin, no joo, mulla on ihan riittämiin puuhasteltavaa. Mutta tää on mun
lempiaiheita, niin Okei. mä mielelläni kyllä No hyvä. järjestän aikaa. Ensimmäinen kysymys, että tai itse asiassa jos voit esitellä itse ensin. Eli Elina Immonen ja toimin täällä Maahanmuuttovirastossa ylijohtajan sijaisena tällä hetkellä. Selvä. Mä juttelin tuon Peter Westerbakan kanssa, jonka kritiikki on niin tuttua. Kyllä. Niin, Peter sanoi, että tästä on tiedetty jo niin kauan. Ja aina sanotaan, että tehdään. Mutta sitten Peterin mukaan ei ole niin kuitenkaan tapahtunut mitään. Ja voi olla siis niin pieniä projekteja, mutta tällä niin kokonaiskuvassa ei ole kauheasti tapahtunut. Niin mitä ajatuksia se herättää? No se on ihan totta, että näistä asioista on puhuttu tosi pitkään. Että kyllä sitä kehittämistyötä on aiemminkin tehty, mutta se on ollut paljon vaatimattomampaa. Se on ollut semmoista pistemäistä sieltä täältä pieniä juttuja. Ja arvo niilläkin, mutta tätähän täytyy nyt ihan radikaalisti muuttaa. Nyt on lähdetty tekemään tämä muutosta isosti. Mitä on niin kuin isoimmat haasteet Maahanmuuttovirastolle siis muuttaa näitä asioita? Kyllähän nämä asiat vie aikaa. Nythän puhutaan kuitenkin todella isosta muutoksesta, mitä parhaillaan tehdään. Ihan muutetaan niin kuin täysin sitä tekemisen tapaa. Ja me samaan aikaan toimitaan kuitenkin aika tiukan lainsäädännön kehikossa. Ja laissa on asetettu paljon oleskeluluville erilaisia kriteereitä. Ja niitä täytyy sitten jonkun tsekata. Vuosi sitten Jari Kähkönen sanoi, että asioita tehdään. Kuinka paljon muutosta ollaan sun mielestä saatu aikaan nyt ja mikä tilanne tulee olemaan vuoden kuluttua tästä? No nyt ollaan ihan selkeästi erilaisella uralla, että käsittelyajat on lyhentynyt. Me ollaan tehty todella paljon tämä meidän toiminnan muutosta. On digitalisoitu enemmän, on satsattu enemmän asiakasviestintään, on muutettu tämä meidän käytännön työntekemisen tapaa. Mutta että, kuten sanoin aiemmin, niin ei olla vielä niissä tavoitteissa. Ei niissä, mitä meille on asetettu, eikä mitä itse itsellemme asetamme. Eli kyllä mä haluan nähdä, että vuoden päästä ollaan niissä hallituksen asettamissa käsittelyaikatavoitteissa. Eli työnteon perusteella myönnettävät luvat pitää myöntää kuukauteen. Erityisasiantuntijat 2 viikkoon ja opiskelijat maks kuukauteen ja joissakin tapauksissa sitten lyhyemmin. Ja sitten vaikka nyt on ollut tämä osaajien maahanmuutto isona fokuksena, niin kyllä mä haluan myös laajentaa tämä sitten näihin meidän muihin oleskelulupiin, että ne on myöskin sitten sellainen, mitä myös pitää ottaa tarkempaan syyniin ja sitä käsittelyä sujuvoittaa. Koska kyllä kaikki meidän asiakkaat ansaitsee nopeat prosessit ja selkeät ja hyvät viranomaispalvelut. Joo, okei. No sitten vielä viimeisenä kysymyksenä, ellei tässä nyt tule joku nopea vielä mieleen, mutta sanoit tuossa sisään tullessa, että tämä on sun lempiaihe, niin mistä johtuen? Mä koen, että tämä on ihan älyttömän kriittistä suomalaiselle yhteiskunnalle. Meillä ei yksinkertaisesti ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin saada tämä osaajien maahanmuutto toimimaan. Ja se on mulle itselle ihan hirveän tärkeää, että mä saan olla tekemässä tätä työtä ja se on mulle iso motivaattori. Olo on optimistinen tulevaisuuden suhteen. No pakko on olla. Jonkun on oltava optimistinen. Jos me ei itse tähän uskota ja tätä paineta eteenpäin, ei se auta. Selvä. No, me jäädään sitten katsomaan, mitä tapahtuu. Joo. Pitää ehkä vuoden kuluttua taas. Kyllä, mielellään. Hyvä. Joo. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Hyvä. No mutta, miten Ansinin sitten lopulta mahtoikaan käydä? It's my favorite place in Helsinki. Do you like it? I like it too. Yes. I feel very peaceful. And I like the harmonic colors. And I can look at these things. For 1 hour and never get tired about it.
So it brings an inner peace to me. So, do you live here now? No. Yeah, sad story. Where do you live? Oslo, Why? in Norway. Why? Yeah, because I didn't get a job here. Yeah, so So you're just visiting? Yeah? Yeah, just visiting. yeah, so I'm visiting here. So I'm Anshin, and I studied at Aalto from 2017 to 2019, and my major was design. So the main focus was on user experience and user interface. And now I'm working in Norway, Oslo, Norway, and I work for a software company as a UI and user experience designer. Suomi on tarjonnut ulkomaalaisille opiskelijoille ilmaista tai halpaa koulutusta sillä idealla, että he sitten jäisivät valmistuttuaan Suomeen ja maksaisivat työpanoksensa muodossa takaisin yhteiskunnalle. Mä kysyin Anssinilta, kuinka hyvin tämä strategia hänen mielestään toimii. Oh, they are really successful for the first half. So they successfully got the international students here, but it didn't work while the students are trying to get their first job in Finland. It was so difficult and took years. Or maybe they just fail. I have submitted over 70 applications for the positions in Helsinki, but I got nothing. So, do you have a lot of Taiwanese friends who have studied here in Finland, who haven't been able to find work here? Quite a few. And they really want to stay in Finland. They received a really good education, but some of them ended up working at bubble tea shops to try to, make their ends meet. And they return to their home country, or they get another job in the other countries and pay the taxes to the other countries. It can be really, really a loss, of the Finnish society. It's like how to put it, a brain drain. Yeah. Norjaan muuttaessa Anssin haki netissä työviisumia ja odotti 3 viikkoa, jonka jälkeen hän sai tapaamisajan Norjan Migrin kanssa. Sitten hän lensi Norjaan haastatteluun ja 5 päivää myöhemmin hän sai oleskelulupansa ja saattoi aloittaa työt. But normally people say it takes 2 to 3 weeks in Norway. It seems the processing time is much more comprehensive for both employees and the employers. They can expect when I can start to work. But then in Finland it's just a long process and nobody knows how long. Yes, and we don't know when we eventually get the permit. I have heard that normally it takes 5 months or maybe around half a year or even more. So how do you feel about studying here for free and wanting to live here, but then? Yeah, I got a competitive scholarship from Aalto, so I don't have to pay tuition fee, and I feel really, really thankful. So if it's possible, I'm really willing to pay taxes. In return to the generous scholarship and the generous support from the Finnish society. Yeah. But you cannot. Yes, that's something not under my control. Yeah, so it's a shame.
Ansin kertoi mulle, että hän kyllä pitää Norjassa asumisesta, mutta että Suomella on jotenkin edelleen erityinen paikka hänen sydämessään. Ja niin, pääseekö hän tänne palaamaan joskus? Muuttaako Migri näitä käytäntöjään? Ja miten käy Suomen? Tämä kaikki jääköön nähtäväksi. Pitää taas vuoden kuluttua tehdä uusi tarkastus aiheeseen. Tässä vaiheessa kuitenkin kiitos videon katsomisesta ja nähdään ensi kerralla. Moi moi!